Joo. Joo, tervetuloa. Siis tänään me puhutaan oleskeluluvasta. Joo, ja Britti, okay. Onko sulla oleskelulupa? Joo, mulla on oleskelulupa. Joo, millainen lupa sinulla on? Se on työlupa. Työlupa, joo. Mm. Kyllä, kuinka kauan se on voimassa? Sinun lupa, oleskelulupa. Se on 4 vuotta. Joo. Se on myönnetty. Joo, 4 vuodeksi. Kyllä. Kyllä. Milloin sinun pitää uusia oleskelulupa? 2023 vuotta, sorry. Kyllä, oleskelulupa. Mun pitää uusia oleskelulupa jo vuonna 2023. Kyllä, kiitos. Joo, hyvä. Entä Mavlon, onko sinulla oleskelulupa? Joo, on. On, joo. Millainen? Joo. On oleskelulupa. Millainen oleskelulupa sinulla on? 4 vuotta. Joo, sinulla on jatkolupa. Ja. Jatkolupa, olkaa. Oleskelulupa. Joo. Jatkolupa. Onko toinen? 1, ensimmäinen, nyt 2, toinen lupa. Numero 2, onko? Joo. Numero 2, toinen lupa. Joo, okei. Okay. Jatkolupa. Sen nimi on jatkolupa. Mulla on jatkolupa. Mulla on jatkolupa, kyllä. Okei, okay. Eli... Se on voimassa 4 vuotta. Onko oikein? Ja. Kyllä, kyllä. Mun lapsi passi, Suomen passi. Sun lapsella on Suomen kansalaisuus. Joo, Suomen passi. Kyllä. Joo. Onko sinulla passi? Suomen passi. Minulle ei. Ei. Kyllä. Oleskelulupa. Joo, joo. Se on voimassa, eli ei ole vanha. Se on voimassa 4 vuotta. Joo, kyllä. Milloin sinun pitää uusia oleskelulupa? Когда заканчивается, да? Ei, kun milloin sinä haet uutta oleskelulupaa? Uusi. Tämä nyt jatkolupa. Se tulee vanhaksi. Milloin se tulee vanhaksi? Milloin se tulee vanhaksi? Huomenna? Ei. Ei. Ei huomenna. Milloin? Minä vähän ymmärrän. Joo, eli nyt sinulla on oleskelulupa. Ei ole vanha. Mutta 4 vuoden päästä tai 3 vuoden päästä se tulee vanhaksi. Se on vanha. Nyt ei ole vanha, mutta milloin se on vanha, sinun lupa? Milloin se on vanha? Minun oleskelulupa vanha. 2022. Onko oikein? Ei.
2000 23. Tänä vuotta. Okei. Okay. Joo, eli tänä vuonna. Joo. Tänä vuonna. No niin, kiitos, kyllä. Eli uusia. Mitä tarkoittaa sana uusia? Eli sinä hae uutta oleskelulupaa. Uusia. Joo. Kyllä, joo. Kiitos. Hyvä. Kun sinä tulet Suomeen, nyt laitetaan mikit kiinni, kiitos. Joo. Kun sinä tulet Suomeen, sinä saat ensimmäisen oleskeluluvan yleensä. Joo, tai sitten työluvan. Betillä on työlupa. Joo. Eli ensimmäinen oleskelulupa myönnetään, eli annetaan sinulle, antaa, myöntää, myönnetään 1 vuodeksi. Vain 1 vuosi ensimmäinen oleskelulupa. Joo. 9 vuodeksi. Eli 1 vuosi. 1 vuosi. Joo. Sitten sinun pitää uusia oleskelulupaa. Sinä haet uutta oleskelulupaa. Seuraava, toinen, numero 2, jatkolupa. Mavlon, sinulla on jatkolupa. Jatkolupa. Jatkolupa myönnetään 4 vuodeksi. 4 vuodeksi yleensä. Joo. Jatkolupa 4 vuotta. Mitä sitten, Betty, Mavlon, Inna? Jatkolupa on vanha. Mitä sinä haet? Jatkolupa on vanha. Mitä sinä haet? Seuraava, Betty. Joo. Tämä vaikutus lupa. Se. Mikä sen nimi on? Permanent. Et muista. Okei. Ehkä en paljon muistaa. Pieni hetki. Kysytään nyt N-paljolta. N-paljo, tervetuloa. Tervetuloa. Joo. Kato N-paljo, sinä tulet Suomeen ja haet ensimmäistä oleskelulupaa. Se myönnetään 9 vuodeksi. 1 vuosi, okei. Okay. Sitten se on vanha ja sinä haet jatkolupaa. Lupa, numero 2, jatkolupa. Mutta kun se tulee vanhaksi, seuraava. Seuraava on pyssyä. Hyvä. Joo. Kyllä. Pysyvä. Joo. Pysyvä oleskelulupa. Kyllä. Joka on voimassa. Joka on aina uusi. Ei ole vanha. Se on voimassa koko sinun elämän. Sinä kyllä voit asua Suomessa, oleskella Suomessa. Koko sinun elämän pysyvä. Anfalu, millainen lupa, oleskelulupa sinulla on? Minulla on pysyvä oleskelulupa. Pysyvä oleskelulupa, kyllä. Aha. Eli sinun ei tarvitse uusia oleskelulupaa. Ei. Mutta ehkä saa uusit kortti. Joka 4 vuosi. Joka 4. neljäs vuosi.
Kyllä. Joka neljäs vuosi. Joo. Kyllä. Kyllä. Okei. Eli ensimmäinen jatkolupa, pysyvä. Joo. Tai Suomen kansalaisuus. Kyllä. Hyvä. Mennään eteenpäin. Mitä sä kysyt? Esimerkiksi, jos soitat maahanmuuttoviraston ja eikä tarvitset apua tai sinulla on kysymyksiä, mitä sä kysyt virkailijalta, joka on töissä Migrissä maahanmuuttovirastossa? Hän paljon. Mitä sä kysyt? Mitä voi varata aikaa. Joo, esimerkiksi. Voinko varata ajan? Kyllä. Ajan. Joo. Voinko varata ajan? Miksi? Miksi sinä tarvitset ajan? Se voi olla, mä haluan päivittää oleskelulupa. Joo. Mitä sä haluat? Anteeksi, uusia. Haluatko sä uusia? Se voi olla, mä haluan uusia kohtia. Okei, joo. Mä haluan uusia oleskelulupakortin, kyllä. Joo. Tai sitten ehkä mä haluan hakea. Mitä mä haluan hakea? En paljon. Mä haluan hakea. Mitä mä haluan hakea? Mä haluan hakea uusia korttia. Okei, mä haluan hakea uutta. Uutta. Uutta korttia, oleskelulupakorttia. Tarkoitatko sitä? Kyllä. Joo. Kyllä. Tai sitten mä haluan hakea uutta oleskelulupaa. Joo. Tai jatkolupaa esimerkiksi. No sulla on pysyvä nyt, mutta ehkä Mavlon hakee lähitulevaisuudessa tai Inna. Joo, mä haluan hakea uutta oleskelulupaa esimerkiksi. Haluan hakea uutta oleskelulupaa. Hyvä. Petke. En paljon kiitos. Petke. Voitko sä puhua? Ei. Mitä? En tiedä. Joo, esimerkiksi. Kuinka pitkän, kuinka kauan? Inna, mä laitan sun mikin kiinni, koska sä et puhu nyt. Anteeksi. Joo. Esimerkiksi, kuinka pitkän? Mitä? Kuinka pitkän? Mitä kuinka pitkän? Kuinka pitkän? Kuinka pitkään minun lupa menen voimassa? Onko? Kuinka pitkään minun oleskelulupa on voimassa? Ja kyllä, voit kysyä, mutta joo, okei. Okay. Kuinka pitkään minun oleskelulupa on voimassa? Hyvä. Tai minä kysyn, kuinka kauan hakemuksen käsittely kestää. Eli kuinka pitkä prosessi tämä on, kun sinä odotat kotona Suomessa tai ulkomailla, sinä odotat pitkän aikaan, joskus puoli vuotta, joskus 8 kuukautta. Joo, eli sinä kysyt, kuinka kauan hakemuksen käsittely kestää. Joo,
Mikä on hakemukseni käsittelyaika? Se tarkoittaa samaa, mutta eri kysymys nyt. Käsittelyaika on. Anteeksi, mikä on hakemukseni käsittelyaika on? Joo. Eli kuinka pitkään sinun täytyy odottaa? 8 kuukautta, 9 kuukautta, 1 vuoden. Joo, sinä voit kysyä. Ehkä kukaan ei vastaa, ei osaa vastata. Joo, mutta kuitenkin. Hyvä. Okei, mitä muuta me voimme kysyä? Mitä vielä? Mitä dokumentteja minun täytyy tai minun pitää tuoda? Mitä dokumentteja minun pitää tuoda, antaa, tuoda oleskelulupa varten? Joo, eli mitä dokumentteja minun pitää tuoda? Kyllä. Oleskelulupa varten. Joo. Esimerkiksi sinun passi tai passin kopio tai muita dokumentteja sinä kysyt. Joo. Ymmärrättekö? Mavlon, Anfalo, Betty, Inna. Ymmärrättekö? Joo, kyllä. Betty ymmärtää. Joo, ymmärrän. Kyllä, kiitos. Hyvä. Nyt katsotaan, miksi sinä tulit Suomeen. Minä tiedän, miksi Betty on tullut Suomeen. Joo, Betty, milloin sä tulit Suomeen? Milloin? Neljä vuotta sitten. Joo. Millä perusteella sä tulit Suomeen? Miksi sinä tulit? Lentokoneella. Mitä? Okei. Minä tulin... Minä sanoin ensin, että minä tulin lentokoneella ja minä tulin, koska mieheni oli opiskelija Joensuun yliopistossa. Siksi minä tulin. Ja sinulla on työlupa. Miksi sinulla on työlupa? Joo, kun tekee yksi... vuosi suomen kieli opiskelija ja sitten hain töitä ja saa töitä ja sitten... Joo. Eli jos sinulla on työlupa, sinä voit puhua, minä tulen Suomeen. Siis miksi? Koska minulla on työpaikka Suomessa tai minulla on töitä Suomessa. Joo. Eli sinä haet lupaa, oleskelulupaa työnteon perusteella. Joo. Työnteon perusteella. Okay. Joo. Minä haen oleskelulupaa. Työn teon perusteella. Onko vaikea sana? Betty. Joo, työn perusteella. Joo. Minä haluan hakea oleskelulupa työn teon perusteella. Eli minä haluan olla töissä Suomessa. Joo. Minä haluan olla töissä Suomessa. Kyllä.
Joo, siksi sinulla on työlupa. Työlupa. Kiitos. Okei. Okay. Entä sitten Mablon? Katsotaanpas. Mablon, voisitko avata mikin? Kiitos. Joo. Joo. Miksi sinä tulit Suomeen? Minä tulen Suomeen. Joo. 6 vuotta. Sitten? Mm-hmm. Kyllä. Koska? Koska minä mun miehen töissä tässä. Joo. Eli sinun miehellä siis oli työlupa, oliko? Työlupa. Onko sinun mies suomalainen, Mablon? Ei, hän ei suomalainen. Ei ole suomalainen, joo. Mutta sinun mies asui Suomessa silloin. Joo, joo. Kyllä, hän kun sinä tuli. Hmm? Hänellä on passi, Suomi passi. Joo. Ai jaa, eli hän on Suomen kansalainen. Joo. Joo, no niin, koska miehini oli Suomen kansalainen. Joo, miehelläni oli Suomen kansalaisuus. Kyllä. Eli sinä hait oleskelulupaa, ensimmäistä oleskelulupaa. Miksi? Perhe sitten perustella. Joo, koska sinulla on perhe täällä Suomessa. Sinun mies on Suomen kansalainen. Niinkö? Joo, kyllä. No niin. Eli minä haen. Minä haen oleskelulupa. Perhe sitten perustella. Joo. Mitä tarkoittaa perhe sitten perustella? Se on tarkoittaa yhdessä sinulla on perhe Suomessa. Joo. Joo, kyllä. Sinun mies asuu Suomessa tai sinun vaimo asuu Suomessa. Joo. Perhe sitten perustella. Sana, Mavla. Sana. Perhe sitten perustella. Joo, perhe sitten perustella. Hyvä. Joo, perustella. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Mavla, kiitos. Anpalju, oletko täällä? Anpalju. Olen täällä. Joo. Miksi sä tulit Suomeen? Voitko kertoa? Kiitos. Tulin Suomeen työn perusteella. No niin. Työn perusteella, työn teon perusteella tai työtä varten. Kyllä. Kyllä. Joo. Ja sulla, milloin sä tulit? Kuinka monta vuotta sitten? 6 vuotta sitten. Joo, 6 vuotta sitten. Onko sun vaimolla, saanko kysyä, oleskelulupa? Kyllä. Kyllä. Millainen lupa? Onko pysyvä nyt jo vai? Pysyvä. Pysyvä on, no niin. Onko sun lapset Suomen kansalaisia? Ei vielä. Ei vielä. Joo, okei. Okay. Mutta aiotko hakea Suomen kansalaisuutta? Vaimoni ja lapsen minä, mutta minä ei vielä. Okei, okay. Joo, kyllä. Mutta tulevaisuudessa haluatko hakea? Eikä, en tiedä. Ehkä, joo, okei, okay. Ehkä, kyllä. Ehkä mä haen Suomen kansalaisuutta, katsotaan. Katsotaan, kyllä. Joo, kiitos. Inna.
Inna. Moi. Moikka. Joo, onko sulla oleskelulupa? Joo, mulla on jatkuva työskelulupa, oleskelulupa. Ja olen Suomessa perheystävien perusteella. Joo. Minun mieshän on suomalainen. Suomalainen mies, kyllä. Aiotko sä lähitulevaisuudessa? Ei kun nyt sulla on jatkolupa. Kuinka kauan sinun oleskelulupa, jatkolupa voimassa? Kuinka kauan se on voimassa? Vuoden 2023 vuonna asti. Joo. Mitä sitten tapahtuu, kun se tulee vanhaksi? Mitä sä teet? Tämän jälkeen mä menen ykitestiin hakemaan kansalaisuutta. Joo, kyllä, kyllä. Mä kirjoitan sinulle pieni hetki. Mä haluan hakea Suomen kansalaisuutta. Kansalaisuutta, joo. Aion hakea Suomen kansalaisuutta, kyllä. Eli ei pysyvä oleskelulupa. Etkö sä aio hakea pysyvä oleskelulupa? En. Mieluummin hakea kansalaisuutta. Piti. Kyllä. Kyllä. Nyt mä opiskelen ammattikorkeakoulussa Hagaheliassa Helsingissä. Joo. Ja mä opiskelen vähän suomea siellä, mutta se ei ole tarpeeksi, siksi mä olen täällä. Kiitos, että tulit. Mikä on sinun opiskelukiele? Mä opiskelen englanniksi. Englanniksi. Niin, tradenomiksi englanniksi. Kyllä. Eli sä puhut varmaan täydellisesti englanniksi. No ei vielä, ei. Okei, okay. Kyllä. Mutta kiitos. Eipä kestä. Kato, hakea, eli mä haen esimerkiksi oleskelulupaa, mitä, tai sitten kansalaisuutta, joo, kyllä, tai jatkolupaa, pysyvää ensimmäistä oleskelulupaa, joo. Kyllä, kiitos. Vielä yksi juttu. Joo, vielä yksi juttu. Miksi minä tulen Suomeen? Miksi minä tulen Suomeen? Kuka osaisi kertoa? Mavlon, Petti, kuka, kumpi? Hän paljon. Miksi ei perhesiteen perusteella nyt? Ei työnteon perusteella. Miksi? Mä tulin Suomeen, koska firmassa, jossa olen toissa. Katso kuvaa. Nyt ei työtä varten mä haen oleskelulupaa. En hae työtä varten, ei. Nyt on joku toinen asia. Mikä voi olla? Oppikirja. Mitä minä teen Suomessa? Yliopistossa. Ammattikorkeakoulussa. Minä opiskelija suomen kieli. Ei suomen kieltä, mutta koska opiskelen esimerkiksi Jyväskylän yliopistossa opettajaksi. Joo, eli mä tulin Suomeen opiskelemaan. Opiskelemaan. Joo. Ja minä haen lupa, oleskelulupa. Minä haen oleskelulupa opiskelua varten.
opiskelua varten. Joo, ei työtä varten. Ei siksi, että minulla on perhe täällä. Ei, opiskelua varten. Joo. Minä opiskelen ehkä ammattikorkeakoulussa. Joo. Kyllä. Okei. Eli työ. Työnteon perusteella. Työtä varten haen oleskelulupa. Tai sitten perhe. Minulla on perhe Suomessa. Perhesiteen perusteella. Ja opiskelupaikka. Opiskelua varten. Joo. Okei. Mitä se maksaa muuten? Mä en tiedä. Oleskelulupa. Mitä maksaa jatkolupa? Kuka muistaa? Mä en muista. En tiedä. Suomen kansalaisuus. Ensimmäinen lupa on ihan kallis. Se oli 400 tai jotain. Kyllä. Mutta jatkolupa on halvempi. Se on 50 euroa. Kiitos. Okei, tiedosta. Entä pysyvä? Muistatko? Pysyvä. Sä en tiedä. En vielä tiedä. Joo. Entä kansalaisuus? Jos sä täytät kaikki lomakkeet sähköisesti internetissä, se maksaa 420, muistaakseni. Ja jos sinä täytät lomakkeet, eli sulla on paperit ja sinä ihan kirjoitat kynällä, eli se maksaa sitten 520, joo, se on aika paljon. Mä tiedän vain ykitestin hinta, se on 150 tai jotain. Ykitestin hinta, kyllä, kyllä, joo. Mutta pärjät, kyllä sä puhut tosi hyvin. Puhut hyvin. Kiitos. Ja kiitos, että tulit. Tervetuloa joka sunnuntai, joo. Kiitos. Joo, okei. Okay. Mutta kiitos, kiitos, en paljon kiitos, Inna. Kiitos. Kiitos, kiitos. Joo, nähdään ensi sunnuntaina. Moikka, kiitos.